No niin, morjesta. Tässä on nyt jonkun aikaa tullut piettyä taukoa tuosta projektiauton rakentelemisesta, vaan nytten joku ihme kohtaus tuli vähän innostusta siitä. Rupesin jotain pientä näprähämään. Tuossa ajan kuluksi muuta kotona istumista, niin tarkoitus olisi noita alusta osia, tukivarsia ynnä muita ruveta putsailemaan ja maalailemaan tuossa. Jotain pientä eteenpäin. Korihommia nyt ei tälle päivään ainakaan tehdä, että siinä ei enää paljon oisi. Hitsaukset on valtaosin tehty, pitäisi vielä apukuskin puolen lokasuojaa leikata palaa pois ja laittaa uusi pelti siihen. Siinä on paharvosten vaurio ja mitäs siinä on? Niin, kuskin puolen etutunkin korvakko hitsata paikalle. Oliko siinä? Etuhiekkapellissä on kanssa pikkuhommia, mutta valtaosin korihitsaukset on tehty tässä ajan saatossa. En nyt muista mitä kaikkea on näytetty. Enemmän on viime ajolta tai viimeisimpiä päivityksiä niin kuvina kuin videona. Saa nähdä miten tässä nyt innostusta riittää, vaan jos nyt saisi ainakin tukivarhot tänään tehtyä. Saa nähdä, tuleeko ne kuvina se progressio siitä vai ja teenkö ihan videota. Tosiaan tässä on vettä virrannut vähän monessakin joissa ja niin poispäin. Siitä tietää, että projekti on venynyt aivan liian pitkälle, kun rupeaa olemaan hevostalli ennemmin kuin autotalli tämä. Korvi roikkuu siinä, mihin se on jäänyt. Puretut osat on ihan helvetin hyvin organisoituna tuolla ja loput on autotallin ylisillä. Mutta täällä meillä onkin sitten tekniikan luovuttaja, tai no moottorin luovuttaja, yksilö ja siitä sitten joskus vähän lisää. Sanotaan nyt näin, että nokkia on 2. 1700 nukkuu pitkää talviunttaan tuolla. Ei oo saanut nyt hommattua noita piikkirenkkaita, kun on niin helvetin kalliita ja käytetty nää Okketaho 13 siellä löytyä, niin ilmeisesti tänä talvena ei ajeta jäällä. Vaan. Siinä on jo tukivarhet esillä. Korvakkoja ynnä muita. Mä en muista, että onko mulla noita kaikkia varsia uutena. Tukivarsia kyllä ei oo, mutta Panhardi on ja. Olikohan ne takatukivarhen? En muista. Ne on tilattu uudet ja ne on tuolla ja jos en väärin muista, niin pitäisi olla uretaanipuslat kaikki jo olla niin sanotusti hyllyssä. Jos ei ole, niin ne pitää tilata. No eihän sitä tuonne prässiin saanut oikein järkevästi, niin väkivallalla. Ei edes oo tiukassa loppuunsa. On nämä kyllä aika karossin näköinen. Alkuperäistä aivan varmasti. No niin, tämän päivän saldo on siinä, että no päivä ja päivä. Muutama tunti. Puslat eli helat. Ne lähti suht näppärästi pelkästään lyömällä ja no pelkästään lyömällä. Piti niitä vähän hajottaa, että ne lähti vaan lyömällä kuitenkin. Lähti pois, ne on niin hyvin putsattu, kun teräsharhen laikalla sai. Puhalluskaappia ei oo vielä. Mutta niin hyvin kun saatiin ja
Siinä on 85% tuo fosforihappo nyt, se saapi siinä huomiseen asti olla ja naama on paskanen ja luultavasti on muutama piikki tuolla parhaaseen asema. Kuuluu lajiin. Ja sain mä toki perinteitä kunnioittaja hajotin. No, en hajottanut, haukkasi ennemminkin. Tuo harjanlaakka ja eikä tuo peukalon kautta suoraan rintaa ja niin edelleen. Kyllähän te tiedätte, jotka olette näiden kanssa touhunut, niin kylläpä te tiedätte. Se oli semmonen juttu se. Tosiaan näitä korihommia, niin tuohon vaihdetaan palanen ja tuonne tunkin korvakko se on jo jossain tuolla valmiiksi muokattu ja siitä muokataan niinku tuommoinen, koska auto tulee laskemaan jonkun verran. Mulla on noin 5 senttiä madaltava se Mansen sarja kaasuiskarheilla ynnä muuta tähän, niin se näpäyttää paikalleen sitten jahkasen aika on. Kaverina oli serkkupoika tuossa vähän halusi, että häntä ei kuvata, niin ei sen kummemmin tullut sitten kuvata tuota prosessia muutenkin. On mulla pari videopätkää, mä laitan ne tähän. No saapi tosiaan olla tuossa nuo osat liukiamassa huomiseen. Kun sitä mietin aiemmin tuossa sitä värejä, niin tämä punaisella laita, kun mulla on ne tilatut alusta-osat on punaisia, niin laitetaan sitten muutit punaiseksi. On tuo pätevää evästä kyllä tuo fosforihappo, että sen oikein näkee, kun se syöpi tuo roosteen tuommoiseksi mustaksi mönjäksi. Siitä sitten lähtee. Taipä siinä. Jatketaan sitten huomenna. Nyt on seuraava päivä ja osat on nyt ollut 16 tuntia, 17 tuntia happokäsittelyssä. Nehän näyttää nyt tältä. Mä huuhtasen nuo ihan perusveellä ja sitten karhennetaan tuo pinta ja putsattaan cleanerillä ja ruvetaan sutimaan maali päälle. Niin tässäpä meillä on nämä tukivarret nyt huuheltu veellä. Ne tosiaan sen 16-18 tuntia nyt on ollut siinä hapossa ja aika hyvin on purru, että 90% on lähtenyt ruosteesta pois. Seuraavaksi mä puhaltelen noita paineilmalla vähän kuivemmaksi ja ruppeen suunnittelemaan, että hioon vähän näitä karkeampia kohtia. Niin, mä tässä ensimmäisen putsailin ja aika hyvä. Vielä täysin käyttökelpoinen varsi. Sitten vielä loput. No niin, niissäpä olisi ensimmäinen kerros maalia, eli vasaralakkaa, eli mitä se nyt on. Kyllä niistä hyvät tulee. Tai siinä en tiedä hyvästä, vaan välttää mulle. Joo. Nepä saapi siinä nyt kuivahtaa sen verran, että voi pitoisen kerroksen laittaa.
Tuli taas laitettua näihin ekkaan kerrokseen ihan tarpeeksi tuota maaliin. No se on. Ja tämmöstä tuota. Meikäläisen tuussaaminen vaan. No, antaa sen nyt siinä pari tuntia oleskella omina ja kokeilla sitten, että kestääkö siihen toinen kerros vielä laittaa. Tuohon jo toista kerrosta aloittelin ja hyvältä vaikuttaa. Kyllä tässä hetkeksi on homma. Nuun. Nyt on kaikissa toinen kerros kuivamassa. Ei niin paha mitä kuvittelin, mutta parhaimpikin voisi tietysti olla. Välttää edelleen mulle. Joo. Tähän pallaanpa nämä hommat on tehty, että nuo osat sopi tuossa nyt kuivua kaikessa rauhassa. Peltihommien lisäksi tähän pallaan nyt tietenkin, no tietysti taka-akselin maailma, se samalla lailla samalla eväällä. Eväällä tehdä tässä jossain vaiheessa, kunhan taas kopeuttuu. Se on vaan tuolla ulkosalla se akselit, se pitää ottaa muutama päivä ennen tuonne halliin sulamaan. Tai no ei se sulamaan tarvitse tulla katoksen alla, se on vaan lämpeämä. Eipä tähän pallaan muuta sitten. Palataan seuraavassa episodissa.